se on varma, ettei me tehdä päätöksiä sillä perusteella, mitä EU-parlamentti meitä pyytää tekemään. Että kyllä nämä on ihan ensisijaisesti urheilullisia ratkaisuja. Olihan siinä politiikkaa siinä mielessä, että kun kisat Valko-Venäjälle myönnettiin, niin ajateltiin myöskin sitä, että avataan vähän ovia puolia toisin, ja koska esimerkiksi Valko-Venäjän johto on luvannut, että kaikki lehtimiehet mukaan lukien pääsevät maahan ilman viisumia, niin tällainen poliittinen ajatus myöskin, mutta eihän niitä Kiinan olympiakisoja perustumilla EU-parlamentin päätöksillä. Oletko henkilökohtaisesti sitä mieltä, että Valko-Venäjä on sellainen maa, että siellä sopii MM-kiekkoa? No, se on kaksipiippunen asia. Me pitäisi pitää urheilu ja politiikkaa erikseen mahdollisimman pitkälle. Ja täytyy vain toivoa, että jonkun verran painostusta tietysti pitää olla. Ja täytyy toivoa, että kova jääkiekkomies Lukashenka niin pikkuhiljaa ottaa järjen käteen ja rupeaa keskustelemaan niin kuin yleensä keskustelua. Vielä viimeinen kysymys. 2015 pelataan Tšekissä, missä pelataan 2016? No se näyttää kyllä nyt aika lailla siltä, että ne pelataan Moskovassa ja Pietarissa, koska Tanska teki tänään Venäjän kanssa kaupat, että ne vetävät oman hakemuksensa pois ja Venäjä on luvannut tukea sitten